Kävin Helsingissä kuuntelemassa Jordan Petersonia. Moni teistä oli kiinnostunut, mutta ei päässyt mukaan johtuen muun muassa etäisyydestä tai lapsiperheen arjesta. Ei hätää. Tiivistin tähän parhaani mukaan mietteet puheesta sekä yleisökysymykset ja vastaukset. Ensimmäisenä puheesta. Jordanin puhe käsitteli hänen tulevaa kirjansa Those Who Wrestle with God, eli he, jotka painivat Jumalan kanssa. Se on Israelin nimen merkitys. Jordan on käyttänyt viimeisen vuoden aikana paljon aikaa Vienissä ja pureutunut siellä Raamatun sanomaan psykologisesta näkökulmasta. Jordanin mukaan, kuten vanhemmuudessa, uskonnossa havaitaan jonkinlainen malli, esimerkiksi lapselle isä tai uskovalle Jumala, jonka hengen mukaisesti pyritään toimimaan, siis kanavoidaan tuota henkeä. Peterson tarkastelee seuraamuksia siitä, jos ihminen uskoo näkemänsä malliin ja toteuttaa elämässään sitä kanavoiden sen henkeä. Ihminen voi kanavoida myös aivan muita henkiä kuin lapsuuden isää tai Raamatun Jumalaa, esimerkiksi tyrannian tai kateuden henkeä. Seuraukset hänen elämälleen ovat silloin täysin erilaiset. Raamatun luentojensa tapaan Peterson katsoo Raamatun tarinoita psykologin silmin. Paratiisi on luonnon kaaoksen ja ihmiskäsien luoman järjestyksen täydellinen yhdistelmä. Jokainen meistä on omalla tavallaan puutarhanhoitaja, kaipaamme puutarhaan paratiisiin. Tämä näkyy ihan pieninä takapihan puutarhoina, joita teemme koteihimme, jos meillä ei ole suuria pinta-aloja maata. Kaipaamme olla paratiisissa kuin Aatami ja Eeva, jotka eivät olleet aluksi lainkaan itsetietoisia. Syntiinlankemuksen jälkeen Aatami piiloutuu itsetietoisena alastomuudestaan Jumalaa puskan taakse. Tässä on huumoria, koska Jumala on kaikki tietävä ja hänen silmänsä kyllä varmasti näkevät puskan läpi. Noa taas oli aikansa mittapuulla viisas mies. Hänen viisautensa oli sitä, että Jumalan henki, eli tuo malli, jota hän seurasi, tai henki, jota hän kanavoi, ilmoitti ajoissa, että kovat ajat ovat tulossa. Kun viisas mies sai tietää tästä, hän varautui. Mooses taas sanoi aikansa tyrannille, Faaraolle, että valittu kansa pitää päästää vapaaksi. Tyranniasta vapautumisen jälkeen kansa ei löytänyt itseään heti luvatusta maasta, vaan edessä oli vielä etsimistä. Autiomaan vaellus, jossa osa kansasta, tai mielestäsi, saattaa alkaa kaivata takaisin tyranniaan. Vaikuttaa siltä, että keväällä ilmestyvässä kirjassa pureudutaan muinaisten kirjoitusten inspiroimana Jordanille tuttuun tapaan etsimään vastuuta ja merkitystä käytännöllisesti omalla paikalla, omasta perheestä ja kodista alkaen. Kirja kuulostaa olevan sopiva sekä niille, jotka etsivät arkkityyppejä sisältävästä korkeakulttuuritekstistä rakentavaa pohdintaa, että niille, joille Raamatulla on suurempi henkilökohtainen merkitys. Jordan yhdistää suuret ajatukset käytännön elämään. Helsingin tilaisuus jatkoi yleisökysymysten myötä samaan malliin. Ensimmäisen yleisökysymyksen esitti Jordanille Jan. Mikä on totuudenmukainen uutisten lähde? Podcasteissasi puhut toistuvasti siitä, että haluat tehdä Daily Wire Plusasta totuudenmukaisen uutisten lähteen. Mutta mitä se tarkoittaa? Jordanin vastaus kuului näin. Saatan olla puolueellinen, mutta Economist ja Telegraph ovat medioita, joita pidän totuudenmukaisempina kuin muita. Medioiden aito totuuden etsiminen ja ideologisuus vaihtelee. Otan esimerkin taiteesta. On olemassa Picassosta kertova elokuva, jossa hän maalaa tauluja. Tuossa elokuvassa nähdään hurja määrä maalaamista, kun Picasso maalaa ja pyyhkii pois ja maalaa taas. Jäljelle jääneet taulut ovat parhaimmillaankin vain jäljelle jäänyt lopputulos, vajaa kuva siitä, mitä todella tapahtui. Kuin tuo elokuva, hyvä journalisti pyrkii selvittämään totuuden ja tuomaan sen mediansa lukijalle. Vastakohtana uteliaalle totuuden etsijälle on ideologi, joka tietää jo etukäteen, mitä mukamas tapahtui. Esimerkiksi tämäniltainen puheeni on jo arvosteltu etukäteen joidenkin taholta. On olemassa syynsä sille, miksi Joe Rogan on niin suosittu. Hän toki meni varhaisena adoptoijana mukaan YouTubeen, mutta hän ei olisi tarvinnut podcastia. Hän oli menestynyt jo 3 eri saralla loistavasti, kamppailijana, koomikkona ja TV-persoonana.
Hän toteutti podcastin, koska hän on aidosti utelias totuuden etsijä. Ihmiset aistivat sen, että tässä on kyse todellisesta asiasta. Hänen podcastissaan ei ole kyse kuvan ja äänen laadusta. Toisen yleisökysymyksen esitti Jordanille anonyymi yleisössä olija. Hän kysyi näin. Mitkä ovat ajatuksesi asepalveluksesta? Täällä Suomessa meillä on osittain pakollinen asepalvelus ja ajattelemme, että armeija tekee miehen. Mitä sinä ajattelet? Jordan vastasi näin. Olen käynyt Israelissa ja menen sinne Suomessa käynnin jälkeen taas. Ovathan maat lähes naapureita. Israelissa sain huomata nuorista asepalveluksen suorittaneista ihmisistä, että he ovat vastuullisempia ja kurinalaisempia kuin samaikäiset nuoret esimerkiksi Pohjois-Amerikassa, jossa ei ole yleistä asevelvollisuutta. Toisaalta en pidä pakollisuudesta. Pakollisuus on merkki huonosta johtajuudesta. Toisaalta elämässä on myös olemassa asioita, jotka pitää tapahtua ennen kuin pakollisuudesta voidaan luopua. Onhan näin esimerkiksi lasten kasvatuksessa. On monia asioita, joiden täytyy tapahtua ennen kuin lapsen ei ole pakko tehdä tiettyjä asioita ja hän on vapaa niistä. Vastaan siis tähän kysymykseen näillä kahdella keskenään ristiriidassa olevalla näkökulmalla. Kolmannen yleisökysymyksen Jordanille esitti Cyrus. Hän kysyi näin. Kuinka kasvattaa itsenäinen, terve ja tiedostava lapsi tässä poliittisesti korrektissa yhteiskunnassa, jonka opetuskoneisto pakottaa lapset muodostamaan keskenään samanlaiset arvot? Jordanin vastaus kuului näin. Voit opettaa lapsesi olemaan vapaa. Meidän lastemme koulussa ei saanut heittää lumipalloja. Lapset eivät saaneet edes nostaa lunta maasta. Sanoin lapsilleni, että jos haluatte nostaa lunta, tehdä siitä pallon, ja jos pallo vaikka sattuu osumaan opettaja päähän, niin ok. Mutta olkaa valmiita kestämään seuraukset. Meillä oli sääntö kotona. Älkää kuunnelko hölmöjä sääntöjä. Meidän pitää jatkuvasti tanssia ja väistellä ja torjua iskuja, kun taistelemme hölmöjä ideologioita vastaan. Se ei ole helppoa, mutta voit auttaa lastasi tässä. Amerikassa vedetään lapsia pois opetusjärjestelmästä, koska ihmiset ovat menettäneet uskonsa siihen. Suhtaudu vakavasti tehtävään auttaa lastasi, ja jos mahdollista, koita myös pitää hieman hauskaa taistelussasi hölmöjä ideologioita vastaan. Neljännen yleisökysymyksen Jordanille esitti Lobster. Hän kysyi näin. Yritän olla paras versio itsestäni vanhempana, aviomiehenä ja poikana. Mistä tiedän, kun olen tarpeeksi hyvä? Tuleeko tarpeeksi hyvä ikinä tapahtumaan? Jordan vastasi näin. Toivottavasti sinusta ei tule tarpeeksi hyvää. Mitä tekisit sitten? Ei ole itsestään selvää, että tarpeeksi hyvä olisi mikään lopullinen päämäärä. Mieti NBA-ottelua. Pelaajat pelaavat ja peli meni miten meni, mutta kaikki myös kehittyivät. Visioni taivaasta on paikka, jossa kaikki on täydellistä, mutta silti kehittyy. Dostojevski kirjoitti Notes from Undergroundissa staattisesta valtion utopiasta, materiaalisesta runsaudesta ja tasapuolisuudesta. Mitä jos ihmisillä ei olisi muuta tekemistä kuin istua lämpimissä uima-altaissa, syödä kakkua ja jatkaa sukua? Olisivatko sellaiset ihmiset onnellisia? Jos ihmiset saisivat tuollaisen utopian lahjana, he ensimmäisenä laittaisivat paikat säpäleiksi, jotta saisivat edes jotain kiinnostavaa. Isän rooli lapselleen on kävellä ylämäkeen välillä kaatuen, mutta jatkaen aina matkaa selkä suorana. Hän miehen tavoin, isän kyseessä ollessa, kestää vaikeudet, kehittyy ja jatkaa matkaa. Viidennen kysymyksen Jordanille esitti anonyymi yleisössä olija. Hän kysyi näin. Miesten ja naisten ystävyydestä sanotaan usein, että se kiinnostaa miehiä vain, jos se sisältää mahdollisuuden seksiin. Mitä mieltä sinä olet? Jordanin vastaus kuului näin. Tuossa on totuuden siemen tai kaksikin. Yleensä ainakin toinen ihminen on tällaisessa suhteessa taustakiinnostunut. Jos et usko näin, niin et ole itse se, joka on taustalla kiinnostunut. Pidän siitä, kun miehet ja naiset ovat ystäviä avioliiton rajojen sisällä. Silloin säännöt ystävyydelle ovat selkeämmät, tai ainakin niiden pitäisi olla. Miehen ja naisen välinen ystävyys on mutkikas asia. Ei kannata olla naivi tai pessimisti tämän asian suhteen. Jos mies on riittävän viehättynyt ollakseen ystävä, hän lienee tarpeeksi viehättynyt ollakseen enemmän kuin ystävä.
Epäilen, että sama on totta naisten puolelta, vaikka ei yhtä intensiivisesti. Jopa 8-vuotiaana, kun pelasimme lasten sekaporukalla vuorten vallotuista, taustalla oli tietty sukupuolellinen romanttinen viehätys. Olemme Tamin kanssa miettineet paljon statuksen merkitystä parin valinnassa viime aikoina. Miehet saavat statusta kiipeämällä ylös hierarkiassa. Naiset etsivät kumppania, joka on heidän statuksensa mukainen tai ylempänä. Naiset ulkoistavat parin valinnan miesten kilpailulle ja indikoivat statustaan sanomalla ei. Jos mies kuulee ei, hänen statuksensa ei silloin ole riittävä, ja hän saattaa valittaa siitä ja turhautua, mutta se ei tarkoita, etteikö hän olisi ollut kiinnostunut. Jos mies lopettaa kiinnostuksen kuultuaan ei, hän ei ikinä ollut kiinnostunut tuosta naisesta. 6. yleisökysymyksen Jordanille esitti Milla Lynch. Hän kysyi, mitä vaatisi, että nousemme autoritarianismia vastaan lännessä? Jordanin vastaus kuului näin. Oikea asia on nousta autoritarianismia vastaan omassa elämässäsi. Omaa sisäistä tyranniaasi vastaan. Lopeta valehteleminen. Silloin taistelet välittömästi tyranniaa vastaan. Solzhenitsynin sanoin, yksi mies, joka lopettaa valehtelemisen, voi tuhota tyrannian. Tämä onkin ainoa tapa, jolla tyrannia on ikinä saatu alas. Raamatussa Israel ajautuu tyranniaan, mutta profeetta ei taivu. Hän varoittaa kuningasta, mutta kuningas ei myönny. Kuninkaalle käy näissä tarinoissa aina lopulta huonosti, kun hän kohtaa sen hengen, jota profeetta kanavoi.